Tervetuloa tämmöinen Riku Suorakanavalle katsomaan tätä toista osaa, mutta ihan itsenäinen osa se tämä on. Kännin kanssa jutellaan tässä siitä, että mitä se ystävyys on, ja meillä on siihen varmasti omat näkemyksemme. Voisit katsoa, että onko itse samaa mieltä, mutta mun niin kuin, mä voin aloittaa vaikka nopeasti sanomaan niin, että mun mielestä ystävyys on, että saa olla eri mieltä, ja silti mikään ei muutu. Mutta aloita sä, sulla oli hyvä, että mietin tämä tuossa, niin aloita siitä, niin tämä menee ihan omilla urillaan tämä keskustelu varmaan. Joo, siis tietysti mulla on aina lähtökohtana se, että ollaan niin kuin sinut itsemme kanssa ennen kuin tukeudutaan mihinkään muuhun. Eli niin kuin monesti ystävät koetaan jonkinnäköisenä turvana, ja sitähän tietysti on. Ystävä on aina tukihenkilö, sellainen, jolle voi puhua ja johon voi luottaa ja niin poispäin. Mut pohjimmiltaan kuitenkin kyse pitää olla aina siitä, että, ja onkin siitä, että me valitaan lopulta aina itsemme. Että kun me lähdetään luopumaan asioista, mietitään niin kun, mihin me ollaan valmis vaihtamaan tämä kokemus, se minä, kokija, niin me itse asiassa pudotetaan aika raakasti sieltä niin kuin materia pois, ihmiset pois, muut ihmiset, jopa niin kuin oma perhepiiri. Et koska me hiffataan se, että et niin kuin, onks niitä olemassa, jos me luovutaan omasta kokijasta. Jos me luovutaan omasta kokijasta, niin mitä jää? Ja sen takia se on täysin luonnollista, että me mennään step by step, luovutaan materiaasta, luovutaan noista kavereista, luovutaan noista. Tämä on ajatusleikkiä siis, missä lähdetään menemään. Ja sitten lopulta luovutaan niin kuin omista vanhemmista, jopa omista niin kuin lapsista, koska siis se, ja tämä on se idea ja ydin siinä omassa itsessä olemisessa. Se on tosi, tosi diippi se tie, ja se on tosi, tosi niin kuin mieltä raastava. Mutta sitten lopulta, kun jää vaan se, joka sinä olet, joka minä olen, kaikki muu on hävinnyt. Ei ole mitään muuta. Ja sitten sekin poistuu. Me ollaan valmiita luopumaan myös siitä, kuka se on. Silloin meillä avautuu se kokemus, mikä avaa siis niin kuin kaikki ovet. Ja silloin, kun on kaikki ovet tavallaan auki, niin mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että tavallaan se kaikki stressi ja se kivi putoo sydämeltä pois. Kaikki se niin kuin taakka, mikä on ollut, se vapauttaa meidät. Se on mahtava se fiilis. Ja itse asiassa sitä kautta alkaa arvostaa paljon enemmän omaa elämäänsä, kaikkea, mikä on ympärillä. Kaikella on merkitys, kävyllä on merkitys, ihan kaikella on merkitys. Ja ystävät, jotka silloin on olemassa, niistä tulee siis niin kuin entistä tärkeämpiä. Mutta myös tapahtuu sellaisia juttuja, että silloin, koska sä alat puhumaan todellakin siinä omassa voimassasi, niin moni ei enää ymmärrä sua. Ja silloin tavallaan jyvät erkaantuu akanoista. Ja sä huomaat, ketkä oikeasti niin kun oli ystäviä. Ja tää niin kun, tää ystävyysteema on sellainen, joka niin kun hyvin, hyvin helposti niin kun leimataan, tai ihmisiä pidetään ystävänä ja niin poispäin. Mun mielestä ystäväkin on monitasoinen termi ja käsite. Et ystävyyttä on monenlaista. Itse sanon, niin kun, mulla on hirveän kovat kriteerit, että mä sanon jollekin vaikka rakas tai ystävä. Et mulla on frendejä ja tuttuja ja kaiken näköistä kaveria ja niin poispäin. Mutta ystävyys on jotain, mikä pitää ansaita. Ehdottomasti. Et kuka vaan ei ole ystävä. Toi,
Haluatko sä jatkaa tähän jotain? Joo, jätkä lähti vähän siitä siltä vähän korkealta tuota, tuon näkökulman. Toi, sä ehkä puhut niin kuin, just, niin kuin ystävystyy itsensä kanssa, niin kuin semmoinen aspekti on se lähtökohta. Se on lähtökohta on se, että voiko itsensä kanssa olla ystävä? Se on toinen asia sitten taas. Mutta se, että sun pitää olla niin kuin käynyt se läpi ja ymmärtää se, että kuka on se, joka sen kokee, että joku toinen on ystävä. Ja mikä se on se merkitys siinä? Minkälainen on se henkilö, jonka sä haluat jättää? Tavallaan niin kuin sinne, jos mä äsken puhuin, että me pudotellaan pois sieltä niin kuin materiaa ja ihmisiä ja niin poispäin. Ollaan valmiita luopumaan. Mä olen ehkä valmiimpi luopumaan tästä kävystä kuin vaikka tästä, ideana tämä. Et kumpi on mulle hyödyllisempi just tällä hetkellä? Siitä se on se kysymys niin kuin tässäkin. Vaikea, paha sanoa silleen, joku on hyödyllisempi ja niin poispäin. Mutta näin se vaan menee. Eli niin kuin me aletaan tavallaan rankkaamaan jengiä sieltä pois. Mitä sä oot esimerkiksi valmis luopumaan kenestä pitääksesi perheen tällä ajatuksella? Mun mielestä aika monesta. No, kun tämä yhteiskunta nyt perustuu tähän, niin kuin, mä oon siitä puhunut, mä en muista kenen kanssa mä oon puhunut, olisin puhunut jopa yksin ja näin, sekä yksin että sun tai Sokan kanssa, niin siitä narsismista. Ja narsistillahan ei ole ystäviä, silloin vaan se oma itsensä. Ja koska maailmaan pyörii narsismin ympärillä ja narsistiset nousee valta-asemiin, mutta sähän näet niistä, että ne on yksinäisiä ja ne pelkää sitä yksinäisyyttä niin paljon, että niitä on pakko alistaa toisia. Ja narsistit on sellaisia ihmisiä, jotka on kautta aikaa niin kuin vaikka vihannut mua, koska se tuntuu väärältä. Joten sitä kautta ne ei niin kuin kestä ystävyyttä. Ne ei pysty rakentamaan sitä. Ja sitten ystävyyteen niin kuin periaatteellisena juttuna kuuluu mun mielestä niin kuin se mahdollisesti tärkein asia on se lojaalius. Ainakin mulle. Kyllä. Lojaaliuteen päästään sillä niin kuin, rehellisillä toimilla. Ja rehellisyys on niin kuin hyvin vaikea saavuttaa edes ihmisten välillä. Ja ihmiset tekee siinä virheitä ja ne tekee tosi paljon virheitä. Mutta sitten jos se ystävyys kestää ne toisen virheet ja silti on valmis seisomaan lojaalisti sun rinnalla, niin silloin se on niin kuin, silloin se on jotain, minkä päälle rakentaa. Ja se päälle rakentaminen on sitä ystävyyttä. Mä muistan joskus 20-vuotiaana, kun mä keksin sen, mikä on kaveruuden ja ystävyyden ero. Ihan itse, omasta mielestäni ainakin. Mun mielestä se oli se, että kaveri, sä tiedät, mihin se sen niin kuin, missä sen rajat menee, minkä, että sä et pääse syvemmälle. Ystävyys on semmoinen, joka sä et tiedä sen päätepistettä, että se pystyy jatkaa kasvua ja tulee mitä vaan tavallaan eteen, niin se on siinä. Se on yleisesti ottaen, se on niin kuin, puhutaan nyt ihmisten välisestä ystävyydestä, mutta eläimethän on niin kuin luonnostaan niin kuin, vähän niin kuin ystäviä. Tai no ainakin koirat. Ne on niin kuin lojaaleja sille, ja se lojaalius on mun mielestä määrittävin tekijä siinä, mikä on ystävyys. Mutta se, mistä mä aloitin tänään, niin se erimielisyys on mun mielestä se, mikä ainakin mun oma toimintamalli on, että mä kokeilen niitä rajoja. Ja sitten mä teen sitä niin kuin ihan säännöllisesti yhäkin. Ja kokeilen, että kestääkö se ystävyys niitä joskus aika raakojakin tavallaan niin kuin omia testejä, mitä mä teen. Mä en tiedä, miksi mä sitä tarkalleen teen, mutta ehkä se on se, että mä pyrin saamaan sitä niin kuin lojaaliutta sieltä niin paljon esille kuin vaan mahdollista ja nähdä, että missä se raja menee, että onko kaveri vai ystävä. Ja Joo, toi oli hyvä niin kuin heittoa kyllä tosta noin tosiaan. Ja se on ystävyys semmoinen, niin kuin sanoit, niin se menee tavallaan just tolleen, että siinä on kaverin ja ystävyyden välillä on selkeä ero. Mutta sitten taas siinäkin, että meillä on luonnos semmoinen automaattinen järjestys siinä, että me valitaan itsemme. Eikö näin?
Eli me valitaan lopulta kuitenkin itsemme, just tämän kokijalähtöisen näkökulman. Sinä koet sun elämää, sä valitset sen sun elämän, ja sä oot tavallaan, niin kun, tää kuulostaa hirveän raadolliselta, mutta sä olet valmis luopumaan aika monesta asiasta. Mistä kaikesta sä oot valmis luopumaan? Oot sä funtsinut? Minä. Niin. Jotta sä saat pitää itsesi. No en ole tolleen kyllä funtsinut suoraan, mutta luopumista on tehty paljon. Ja tässä nyt on, vaikka ensimmäinen niin kuin esimerkki, mikä tulee mieleen, niin me luovuttiin likipitään kaikesta omaisuudesta, mistä me pystyttiin, niin siitä me päästiin sieltä Suomesta pois, ja se oli täysin mun päätös. Paras ystäväni vaimo oli täysin tukemassa ja samaa mieltä. Mutta siinä luovuttiin kaikesta materiaalista ja sitä paikallaoloa, että me ei voida olla esimerkiksi nuotio ääressä Suomessa nyt, koska me ollaan täällä. Mutta se on niinku luopumista siitä vanhasta ja siitä, mikä on niinku nähty. Et mun ystävyys niinku Suomeen sinänsä katkesi. Ja mä halusin katkesi. Suomi oli ja sä valitsit sun perheen. Kyllä. Ja tää on niinku nyt se, mitä mä tässä haen takaan. Eli niinku, me tehdään valintoja. Me luovutaan aika vankoistakin asemista, työstä, ystäväpiireistä, niin kuin fyysisistä. Eli tavallaan kun sä muutit sinne, niin sähän oot luopunut fyysisestä näkökulmasta niistä ystäväpiireistä, mitä sulla on täällä ollut. Se ei tarkoita, että ne olisi katkennut, mutta se on muuttunut. Se on erilainen se suhde nyt. Eli sä oot tehnyt sen valinnan, että esimerkiksi ne ei ole ollut sulle niin tärkeitä kuin perhe. Ja se perheen turvaaminen muutto sinne. Eikö näin? Täysin näin, kyllä. Niin. Ja tätä samaa me tehdään henkisellä kasvulla. Ja me viedään se niin pitkälle, että lopulta jää vaan sinä. Eli tämä oli niin kuin itselle myös tosi vaikea niin kuin sisäistää, mutta siis niin kuin henkisellä tasolla joutuu luopumaan myös lapsista ja siis siitä perheestä, jotta se joku jää ja se on minä. Ja se on tosi narsistinen näkökulma, mutta sitä tämä on tämä elämä. Ja sitten itse asiassa sen jälkeen, kun se avautuukin, että okei, mä luovun myös itsestäni, koska se tuntuu niin pahalta, että sä luovut sun perheestä, sun lapsista, niin silloin sä oot valmis luopumaan myös itsestä. Silloin sä tajuut, ketkä on niitä ihmisiä, joita sä oikeasti rakastat. Eli ne, joista sä viimeisenä luovut, niin se on sitä rakasta piiri. Ja nyt jos mä sanon, että missä on se ystävyyden ensimmäinen aste, jos sanotaan, että on moniasteinen ystävyys, niin ensimmäinen aste on se ystäväpiiri, jotka kuuluu sinne rakkaiden lähipiiriin. Eli ne on niin läheisiä sulle, että se kuuluu siihen viimeiseen joukkioon, mistä sä luovut ennen itseäsi. Viimeisenä me luovutaan aina itsestämme sen takia, koska se on se, joka kokee. Ja sen jälkeen avautuu täysin uudenlainen, sanotaan silmät aukeaa. Ei sen kummempaa. Mä en käytä mitään muita termejä, tiedän mitä termejä täällä niin kuin jengi voi ajatella ja niin poispäin. Mutta siis se on sitä, että havahtuu omaan itsensä. Ja sitten kun havahtuu omaan itsensä, niin sen jälkeen ymmärtää myös sen, että itse asiassa se kaikki on osa mun kokemusta. Ne kaikki ystävät, se kaikki perhepiiri on osa mun kokemusta. Mun oma käytös heijastuu heihin ja heidän käytös heijastuu muhun. Ja se on elämänmittainen oppikoulu, joka on siis niin suuri mysteeri, että ota tästä selvää. Mä ainakin nostan kädet ilmaan ja mä vaan kattelen. Se on niin kuin se, mitä mä oon tässä niin kuin oppinut. Ja mä ihmettelen ja mä rakastan joka ikistä päivää, mikä täällä on, ja siis nautin elämästä. En mä pysty tekemään duunia, mä vaan nautin. Elän elämää. Tässä on ihan tarpeeksi niin kuin tässäkin ihmettelemistä, että sä siis niin kuin koetat mahdollisimman paljon nauttia elämästä.
Se on tosi tärkeä juttu. Mutta se ystävyyden ensimmäinen aste, niin mä sanon, että itsellä niin kun sinne mahtuu niin kun, yksi lapsuuden ystävä, joka on ollut mulle lojaali koko mun elämän. Ja se on sellainen kaveri, että meidän ei tarvii välttämättä niin kun edes soittaa mistään. Eli niin kun me voidaan yhtäkkiä vaan mennä ja me vaan ollaan, tavataan toisemme jossain. Juttu jatkuu siitä niin kun, mihin se jäi viimeksi. Ja siinä on aina sellainen positiivinen sävy. Meilläkin on erimielisyyksiä, totta kai, mutta me keskustellaan niistä. Et me ei ikinä erota riidoissa tai muuta. Jos meillä on erimielisyyksiä, niin me selvitetään, me mietitään ja sitten me tullaan niin kuin lopputulokseen. Me ollaan kaksi vaakaa. Mutta niin. Yritätkö sanoa, että siis kysymys on kunnioituksesta? Eli se on se, on... niin, koska sä et voi perustaa sitä erimielisyyttä, jos se ei ole kunnioitusta, koska sä voit jopa sanoa aika pahasti, mutta se kunnioitus tulee jollain tavalla kuvio sitten, vaikka anteeksi pyytää. Kyllä. Ja näissäkin on silleen jännä juttu, että kun on ollut jotain tällaisia, niin kuin, mistä ollaan oltu eri mieltä, niin kysymyksessä on lopulta ollut sellainen hiomaton ajatus. Eli tavallaan niin kuin, me ollaan hiottu se paikalleen ja sitten me ollaan löydetty yhteisymmärrys. Et se on aina niin kuin toisten kanssa kommunikointi on sitä, että niin kuin koitetaan saada se oma ajatus niin kuin käytyä läpi sen toisen henkilön kanssa ja katsoa, miten se vastaa ja silti pitää se oma pää. Kun jokainen, joka niin kuin haluaa ajatella omalla tiellänsä ja oman päänsä mukaisesti, niin haluaa pitää kiinni siitä omasta ajatuksesta. Eikö näin? Ja niin kuin, sitten kun tulee jotain ristiriitoja, joku sanoo, että ei se näin ole, niin sitten ruvetaan miettimään, että no miten se sitten on? Mikä se sun ajatus on? Ja sitten sit tulee vähän sellaista väittelyä, mutta se on elämää. Elämä on tavallaan sellaista niin kuin, asioiden hakemista paikalleen. Me ollaan tässä justiin, me funtsitaan tätä skidisti eri suunnasta, että sä meet, mä puhun maanläheisemmin. Sä puhut, sen takia tähän tulee hyvä tämmönen niin kuin, juttu. Joo, totta. Mä en edes osaa välttämättä niin kuin kommentoida noihin niin kuin sun näkökulmiin suoraan, niin mä vien taas tavallaan sinne omaan. Eli se maanläheisyys tällä tavalla, että mä esimerkiksi tykkään niin kuin siitä kovasta ystävyydestä. Ja kova ystävyys on niin kuin oikeata ystävyyttä siinä, että se kova ystävyys on siis positiivinen termi tässä tapauksessa kylläkin. Että se on niin kuin se, että se sanoo sulle niitä asioita, mitä sä et halua kuulla. Mutta se tulee sanomaan sen takia, se ihminen, koska se tietää, että sun pitää se kuulla. Ja se tekee sen kaikessa arvostuksessa sinua kohta, vaikka se olisi vaikeakin asia. Ja tavallaan riskeeraa siinä sen, että miten se otetaan vastaan. Ja se ystävyys voi olla siinä mielessä myös niin kuin ulkopuolinen. Eli se ei ole se sun paras lapsuuden ystävä tai mikä. Se voi olla joku ihan ulkopuolinen, joka tekee ystävällisen teon sulle kertomalla sulle semmoisen asian, mikä sun pitää kuulla. Tykkäätkö siitä tai ei, ja riskeeraamalla siinä sen, että häntä kohtaan niin kuin hyökätään siitä vastaan jopa. Koska sehän on, se on niin kuin ystävyyteen kuuluu tietysti se ihan yksinkertaisesti se henkilö, vaikka sulla se lapsuuden ystävä, mulla jotkut vastaavat. Mutta se voi olla myös ystävyyttä, yksittäinen teko. Joo, ehdottomasti. Ja tämä on just sen takia sanoin, että se on hyvin, hyvin niin kuin monialainen käsite, tämä ystävyys ja monikerroksinen. Et ehdottomasti siis ystävällisiä tekoja meidän pitäisi kaikkien täällä tehdä toisillemme. Ja ystävällinen tekohan on nimenomaan just se, että jos sä ohjaat jonkun henkilön seuraamaan esimerkiksi itseänsä. Eli sä näet, että toi on täysin vaikkapa valtion hallinnassa tai minkä tahansa organisaation tai niin kuin toisen henkilön hallinnassa, jonkun narsistin hallinnassa. Niin sä menet ja sanot, että hei, avaa silmät.
kato. Eihän se tarkoita, että hän avaa silmät ja herää siitä tilasta, unitilasta. Se ei tarkoita todellakaan sitä, mutta ainakin sä oot sanonut. Ihmiset monesti niin kuin just narsistien kanssa parisuhteessa olevat niin siihen liittyy monesti niin monta eri kulmaa, että niitä on hirveän vaikea edes ajatella. Ne on kaikki yksittäistapauksia. Et niin kun sitä on vaikea lähteä niin kun yleisellä tasolla purkamaan, että et täytyy toimia näin tai näin. Mut lähtö tai lopputulema siinä on aina sama, mikä avaa sen tien ulos, ja se on se havahtuminen siihen itse. Eli se uhri havahtuu itse. Harvemmin käy niin, että narsisti yhtäkkiä parantuu. Niin, siitä on jopa puhuttu, että onko se edes mahdollista, että tätä. Niin, tämä on hyvä kysymys. Ja mun mielestä tietysti on mahdollista. Se vaan vaatii sen itsen heräämisen. Eli se itse oivallus avaa semmoiset ovet, että se parantaa minkä tahansa. Se on niin syvällinen oivallus, mitä siinä oivaltaa itsestä ja elämästä, että sen jälkeen se pudottaa kenet tahansa polvilleen. Ja silloin mä sanon, että itse niin tämmöinen keskikokoinen ukko, niin itkin kuin pieni lapsi. Itkin elämän edessä. Ei mitään siis niin kuin, en mä pystynyt hallitsemaan itseäni. Mä olin siis aivan, että mikä tää on tää juttu? Mikä tää on tää elämä? Ja siitä niin kuin alkoi sellainen vuosia kestävä prosessi itsensä kanssa. Kuka mä olen? Mitä vittua mä teen täällä? Mikä tää on? Ja samalla mä tiesin, kuka mä oon ja mitä mä teen. Mutta se todistelu, eli tavallaan sä olit saanut kiinni itsestäs siitä, kuka sä olet, mitä sä oot tekemässä. Mutta se, että kun tämä pieni keho täällä yrittää todistaa itsellensä, että asia on näin tai ei ole näin. Ja sitten kun se yrittää todistaa itsellesi, että ei se varmaan ole näin, niin sitten sieltä tulee tunti turpaa. Ja kyllä se itse asiassa onkin näin. Ja tämän takia niin kun joka päivä mä hämmästyn elämästä uudestaan. Elämä on yhtä ihmettelyä. Ja hyvät ystävät, ja ihmiset ja suorapuheiset ihmiset, niin ne on itse asiassa se tukiverkosto, joka pitää järjen päässä. Eli se, että se ei lähde niin kuin, sä et lähde keulimaan, mutta sä et myöskään mene kellokoskelle. Ne on hirveän tärkeä verkosto siinä. No niin, no siis toi on nyt yksi hyvä, koska tämä olisi muuten ehkä unohtunut. Mutta ystävä on siis semmoinen, johon sä pystyt niinku peilaamaan sitä omaa itteesi. Mihin sä oot menossa? Oot sä menossa oikein vai oot sä menossa väärään? Ja se ystävä pystyy silloin sen sanomaan sulle, koska se ystävyys pitää sisällään sen toista kohtaan oletetun rehellisyyden ja sitä kautta luottamuksen. Ja sä kuuntelet ystäviä eri korvalla kuin muita tyyppejä. Ja, kyllä, joo, ja, kyllä. Ja se on niinku sun peili. Peili, mikä joo, peili, siis joo. Oma peili on oma peili, että sä voit mennä oma peili eteen, mutta voit mennä silti ihan metsään, mutta sitten kun se ystävä on se, joka sen sanoo sulle sitten sen, mitä sä et ehkä halua kuulla, niin se ystävä mahdollistaa sitä kautta sen niinku kasvun niinku sinne oikeaan suuntaan. Ja kyllä. Mä tykkään siitä sanonnasta kyllä, että jos haluat tietää, mikä joku toinen on, niin kato 5 ihmistä, kenen kanssa eniten niinku viettää aikaansa. Ja se on siinä kannattaa miettiä ne 5 ihmistä, kenen kanssa eniten viettää aikaansa. Kyllä, kyllä. Ja jos se ei ole perhepiiri, oma perhe, niin sitten on jotain pahasti ongelmia siinä perheessä kyllä mun mielestä. Et niin kun ehdottomasti itsellä 5 läheisintä ihmistä on automaattisesti perhepiiri. Ei tule sellaista tilannetta, että tai ei voi koskaan sanoa tulevaan, mutta sanon nyt, että tällä hetkellä niin ehdottomasti se on se 5 on
oma perhepiiri tässä näin. Mutta sitä ei ikinä tiedä, jengiä voi kuolla ja niin poispäin. Mikä on tässä sun suhde on alkoholiin ystävänä? Sun niin kuin koko profiili perustuu sille kännireissä ja sitten sille alkoholille paljon. Mikä se sun rooli on siihen? Niin, mullahan on, alkoholi on mulle niin kuin meditatiivinen aine. Se on apuväline siinä, missä rööki, vaikka esimerkiksi käsittääkseni sulla tuottaa rauhoittumista rööki. Mä en sano, että alkoholi tuottaa mulle rauhoittumista, mutta siinä on sellainen meditatiiviseen tilaan vievä pieni hetki. Se on tosi taito, jos sen osaa ottaa sen verran. Et se on se muutama bisse ja that's it. Mutta monesti niin kuin mullakin mä tykkään alkoholista ja mä käytän sitä aika paljon. Niin mikä se on se mun suhde alkoholiin, niin se on mulle käyttöaine. Se on tietynlaista energiaa, mitä mä käytän. Ja tavallaan myös hillitsijä. Nyt kun tälleen ajattelen, niin se hillitsee mun käytöstä. Eli mulla menee tosi lujaa sit, jos niin kun mä en juo. Mä alan hirveästi treenaamaan ja tolleen. Mulla on niin kun energiaa ihan älyttömästi. Et tavallaan alkoholilla mä turrutan vähän sitä omaa niin kun forcea, mikä on. Sisällä palaa liekki. Nyt tällä viikolla niin mä en itse asiassa ottanut pisaraakaan. Sekin on just silleen, että mulla on tämmöisiä viikkoja, että mä en ota pisaraakaan. Ei vaan tee mieli. Ja seuraavan kerran otan maanantai. On mulla nytkin 2 pisseä tuolla mukana, mutta en mä oon niitä avannut. Enkä aio avatakaan. Mutta ne on aina olemassa, että siis jos tulee sellainen fiilis, mä en ole mikään ehdoton, että nyt mä olen päättänyt, että maanantaina avaan seuraavan kerran pisseä. Ei. Mulla on mahdollisuus siihen, mulla on jääkaapis himas pissee, jos mä haluan tänään ottaa kuppiin, niin mä otan. Et ylipäätänsä se, että ei tee elämästä mitenkään ehdottoman tällaista säntillistä, että se menee näin. Ja tämä on nyt se mittari, millä minä todistan itselleni, että minä en ole alkoholisti. Minä pystyn olemaan viikon juomatta. Ei mun tarvitse todistaa itselleni yhtään mitään. Mä otan silloin, kun tuntuu siltä. Meillä on hyvä keskustelu tässä, en mä tarvii pisseä tähän näin. Mä juon vettä. Mulla on täällä tilkkavia vettä. Et niin kun. Ja mulla on hyvä olla näin. Se alkoholis ylipäätänsä niin, ja missä tahansa päihteessä. Se lähtötila pitää olla kunnossa. Eli sulla pitää olla hyvä fiilis elämässä itsessään, ilman mitään aineita. Ilman mitään ulkopuolelta saatavaa niin kun energiaa, ilman röökiä, ilman vettäkin vaikka. Se, että sulla on se hyvä fiilis itsessäsi. Ja sitten kun sä lähdet siihen ottamaan, niin se niin sanottu kännikin, niin se on huomattavasti parempi. Mä sanon tohon noin, että mä harvemmin näen nykyään, niin kuin, tai se on niin kuin, mä sanon, että se on niin kuin paha ystävä, joka kuitenkin on, se on niin kuin huono ystävä, joka ja paha, vihainen ystävä, joka kertoo sulle, susta itsestäsi niin kuin itselleni. Et se, niin kuin, se potkii sua niin kauan, kunnes sä ymmärrät että sen asian, mikä sun pitää ymmärtää. Ja se aiheuttaa sulle niin pahoja kokemuksia, kuin sä itse tavallaan tarvitset oppiaksesi sen jonkun läksyn. Ja se on, mä olen ehdottomasti niin, mä olen niin kuin sille, olen ollut riippuvainen, varsinkin näinä yksinäisinä aikoina, mitä on paljon ollut. Ja se on pikkuhiljaa, se on niin kuin tullut semmoiseksi ystäväksi, jonka sä niin kuin haluat on siinä. Se on se paholainen sun olkapäällä. Mutta se voi olla, että jollain tavalla mä yritän tehdä semmoista eroa siitä. Eli se, mun tapauksessa, niin jos mä sanon jotain, niin se on yleensä niin kuin semmoinen ehdoton kyllä tai ei. Semmoinen kompromissien hakeminen ei ole niin kuin mulle se juttu. Mä ymmärrän sen niin kuin se ehdottomuuden kaikissa asioissa. Ja jos alkoholistakin pystyisin luopumaan, niin se olisi niin kuin vanhasta ystävästä luopuminen. Se on iso prosessi ja se jossain vaiheessa todennäköisesti tulee esille. Tai sitten se
alkoholi on sinänsä narsistinen, että se pyrkii, jos mä mietin sitä niin kuin ystävänä, että sehän on ihan, tämähän on tällaista abstraktia ajattelua, niin sehän pyrkii sut tuhoamaan. Eli se vie sut sinne mierontielle. Anna mä jatkan vaikka, mulla tätä tulee nyt flouta tässä. Niin, joo, anna tulla. Niin se on vaan, se ei vaan niin kuin lopu sen se antaminen. Ja se antaa sulle niin paljon pahaa, kuin sä haluat, että se antaa. Ja mä en enää nykyään pääsääntöisesti juo hyvän fiiliksen. Eli se on, se paikkaa yksinäisyyttä pahoilla tavoilla, mutta siinä on se meditatiivinen juttu, josta säkin puhuit, joka jollain tavalla sit itsensä kuitenkin ehkä kehittää. Näin mä sitä ainakin halusin ymmärtää. Onko se näin? Mä en tiedä. Mutta ihmisellähän luontaisesti, olen näin ymmärtänyt, että sillä on luontaista tarve missä vaan kulttuurissa kautta aikain tarve saada päänsä sekaisin. Eli se, ja kaikkein pahin huumausainehan on alkoholi. Monellahan se on joku muu aine myös, mutta kaikkein vaarallisin on tämä, ja yllättäen se on kaikkialla saatavilla. Mutta siinä on se, että se on niin paha ystävä, niin se on ehkä se sen opetus. Tiedätkö sä? Että se on se haluaa kertoa sulle, että jos sä haluat pitää tämmöisen pahan ystävän tässä näin, jotta se kehittää ehkä sua, niin kyllä mä oon aina tässä. Mua saa joka paikasta, jopa 24-7 vaikka täällä Meksikossa. Et se on tullut opettamaan sua, että sinun pitää itse olla kontrollissa, tai sitten minä paha ystävä vien sua. Joo, se ylipäätänsä siis pätee kaikkiin päihteisiin, että se kontrolli pitää olla itsellä. Sillä, joka sitä käyttää, joka ottaa siis ulkopuolelta. Ihan sama, mä voin mennä syömään tuonne marjoja mettään. Ja eläimethän, esimerkiksi linnut, jos miettii vaikka tilhiä, niin nehän syö noita pihlajamarjoja niin kauan, että ne on ihan jurris. Et niin kun, se on tavallaan luontainen juttu eläin- ja ihmiskunnassa niin kun sekoittaa pää. Ja mistä se johtuu? Se johtuu just nimenomaan näistä asioista, että siinä niin kun se todellisuus muuttuu. Ja kun me koetaan todellisuuden muutoksia, niin me ymmärretään, että kysymys on jostain laajemmasta. Eli joku asia voi laajentua tästä kokemuksesta. Mutta ehdottomasti mä oon siis sitä mieltä, että kaikkein paras tila on selvä tila. Ja kaikkein helpoin huume on happi. Me voidaan hapella sekoittaa päämme todella sekaisin, jos me halutaan. Ei tarvitse kuin tehdä vähän Wim Hofin metodia, niin kyllä on kuule tähtiä näkyy. Ja se on itse asiassa tosi makea juttu, mutta se niin kun, eli jos tätä kautta lähdetään asiaa purkamaan, niin happi itsessään on huume, ja se on kuitenkin elinehto. Et tavallaan me eletään jollain, joka on potentiaalinen huume, näin yksinkertaista. No, ja, mut, niin. Eli siis Wim Hofillahan siinä... Sä ahdotat kehon ylihapetuksen tilaiksi näin. Ylihapetuksen, just. Ja sitä ainakin mun frendeistä ainakin pari harrasta tiellä. Mutta mitä sä näet sitten nämä meditaatiot ja tämän tyyppistä? Miksi on niin vaikea päästä meditatiiviseen tilaan? Niin kuin, tai miksei niin kuin alkoholihan ei kuulu näihin meditatiivisiin piireihin ollenkaan? Mutta, ei missään. Mutta monet tämmöiset muut kemialliset reaktio, niin kuin vaikka luonnolliset tuotteet, niin ne kuuluu siihen niin kuin monesti niin kuin hyvinkin kiinteänä osana. Kyllä, Alkoholi on niin kuin semmoinen kuningasalkoholi, että se ei päästä ketään muuta hallitsemaan, jos sä sitä vedät tavallaan. Niin kuin. Joo, ja siis siihen liittyy myös se, että alkoholi on demonisoitu ja niin poispäin, mutta jokainen, joka on alkoholia käyttänyt, tietää sen, että se ei tarvii monesti kuin muutaman huikan tai pari bisseä, niin jotain tapahtuu. Se joku semmoinen stressi, mikä sulla on, se aikataulutettu elämä. Mulla on huomenna joku palaveri. Mun pitää tehdä sitä ja tätä ja tota. Mut kun siinä on hyvä seura ja siinä on, otat sä kolmannen pissen. Nää, kyllä mä voin vielä yhden. Se kaikki siirtyy.
Et siinä on se kyky, tiedäksä, avaa sulle semmoinen todellisuus, että ihan oikeasti ei sulla ole elämässä kiire mihinkään. Herää jo. Ja se on se makea juttu. Ja se pitää oivaltaa. Ja sen jälkeen, kun sä jatkat, niin no sit se menee. Se kestää tosi pienen hetken. Mutta jos siitä saa kiinni, ja jokainen on sen kokenut, joka on alkoholia käyttänyt. Se tulee, se on pieni hetki ja sitten se menee ohi. Mutta se tarjoaa sen pienen ajan jakson, pieni hetki, jonka aikana sulla on tilaisuus oivaltaa, että ne sun murheet ja muut, ne on ihan oikeasti, mitä ne on? Mietis ne on tälleen, sun itsesi tekemiä. Mietis tälleen näin, että milloin se on, niinku koska täällä niin esimerkiksi vaimo ei juo juurikaan. Se on niinku niin vähäistä, että voi sanoa, että se on niin lähes absoluutisti, mutta esimerkiksi Suomessakin, niin kyllähän ne, niin kuin, sehän on se bondaamisväline, että se on se voide, ja kun sä oot sun parhaiden frendien kanssa, niin sehän ei tule ne pahat puolet sieltä esille, erimielisyydet tulee ehkä räjähtävämmin, mutta ne on niin kuin sovittavia asioita, saattaa olla miehispiirissä niin kuin painiminen ja kaikki tällainen, ja yleensä huumorilla ja näin, mutta kun sä juot sun ystävien kanssa, niin se jotenkin, siinä ei ole sitä niin kuin, se on niin kuin, se tekee siitä kokemuksesta jotenkin kovemman. Siitä, että sitä kautta niin kuin munkin niin kuin paras ystävä, niin hänen kanssaan on ollut hyvin, hyvin antoisia ne setit, ja sä puhut vapaammin ja tälleen näin, silloin sä niin kuin paljastat sielua, ja sitä kautta niin kuin, kyllä munkin niin kuin parhaat ystävät on niitä, joiden kanssa, ei kaikki, mutta siis niin kuin monet on niitä, joiden kanssa, sitä huikkaa otetaan ja jaetaan niitä kokemuksia. Mutta ei tossaan kaikki. Mutta kun se on itselle se luontainen olotila monesti ollut niin näissä jutuissa se, niin ei siellä ole riitoja. Tai jos on riitoja, niin ne käsitellään kunnioituksella ja tällainen. Eli se ystävä piiri, jonka kanssa on, niin se kontrolloi sitä alkoholiakin jopa jollain tavalla. Et se on niin kuin se menee yli sen ja se syventää sitä kokemusta sen sun ystävän kanssa. Kyllä, ja niin hullulta kuin tämä nyt saattaa kuulostaa, niin tutkimalla itse mä oon hirveän paljon juonut itsekseni. Eli paljon enemmän, paljon enemmän itsekseni kuin seurassa. Niin mä oon myös niin kuin tutkinut itseäni alkoholin vaikutuksen alaisena erilaisissa promilletiloissa, promillemäärissä. Niin itse asiassa alkoholin kanssa voi tehdä diilin. Ihan niin kuin kaikkien muidenkin päihteiden kanssa. Ja sen jälkeen niin kuin se suhde muuttuu siihen. Se tehdään henkisillä tasoilla. Minkä tahansa energian kanssa sä voit kommunikoida ja niin kuin tehdä diilejä tavallaan. Siis mikä on diilin tekeminen, se on se, että te ymmärrätte toisianne. Niin silloin se vaikutus on erilainen. Mullakin on joskus ollut silleen, että alkoholi on saattanut nostaa tunteet pintaan. Mutta kun ne tunteet on käsitelty, ja sitten siellä ei ole enää lukkoja ja mörköjä kaapeissa. Et sä oot tavallaan niin kun käsitellyt ne sun omat pahat teot. Mullakin on ollut kaiken näköistä elämää. Ja oon elänyt siis aika railakastakin elämää. Ja aiheuttanut siis kaiken näköistä mielipahaa ympärilleni ja niin poispäin. Mutta ne pitää käsitellä. Ei niitä voi jättää niinku käsittelemättä. Koska ne on just niitä, jotka sit niinku alkoholin ja muiden päihteiden kautta nousee pintaan. Ja aina kun joku nousee pintaan, niin se pitää ottaa vastaan. Se pitää olla selkä suorassa seisoo niinku sotilas, jos haluaa ajatella sotilasta, ja ottaa se luoti otsaan. Sieltä se tulee. Ja se tulee niin kauan ennen kuin sä otat sen. Ja sitten kun sä otat sen, niin se tulee niiden asioiden kanssa, ne muistot tulee sulle pintaan, miten paskalta ne tuntuukaan. Mutta ne otetaan. Ja mä sanon, että ne on niitä pieniä juttuja verrattuna siihen, että sä seisot siellä muutaman niin kuin tyypin kanssa omassa päässäsi. Ja sä oot silleen, että nyt mä luovun tosta henkilöstä ja säästän itseni. Niin on hyvin helppoa ottaa ne menneet tapahtumat tämmöiseen verrattuna. Tai puhumattakaan siihen, että sä oot valmis
luopumaan susta itsestäsi. Se on se viimeinen steppi, viimeinen ovi, mistä sä kuljet. Sä meet siitä läpi ihan sama, mitä kokemukselle käy. Kokija hävii tai ei, mitä tapahtuu. Se on täysin tuntematon. Niin sitä ennen tämmöiset kaikki ovet on oltu käyty läpi. Eli ne tunteet, mitkä siellä on, ne vanhat tapahtumat, mitä sä oot kännipäissään sekoillut, mäkin oon tehnyt kaiken näköisiä hölmöyksiä, niin ne on kaikki käsitelty. Jos pääset sille määrälle tötöilyyn, missä meikäläinen on, niin aika ihme on. Että kyllä mä tiedän, että sä oot hyvin kokemusti asiassa, mutta se on kyllä semmoinen legendaarinen, että ne, ketkä mut pitkältä ajalta tuntee, niin tietää, että se menee niin kovaa ja korkealta ohi silloin, kun se on menossa. Siinä ei ole niin minkäännäköistä pidäkettä enää. Ja se on kyllä, mutta sitä ei halua enää. Eli silloin sitä on tehty niin kuin enemmän ehkä ryhmässä. Mutta niin kuin sullakin, niin se on ollut yksinäistä nykyään. Yksinäistä. Eli se on muuttunut erilaiseksi sen käyttö pääsääntöisesti. Mutta se voi olla osa sitä kehitystä, että siitä ehkä haluaa luopua siitä vanhasta ystävästä. Mutta niin. Montakohan ystävää, niin kuin oikeaa elämän ystävää, niin kuin tässä on jo matkan varrella niin kuin menetetty. Oletko kuullut sen sanonnan sen, että mä en muistanut, miten tämä tarkalleen menee, mutta että se on niin kuin, jotkut on tulossa niin kuin hetkeksi, jotkut, se on niin kuin puu, että jotkut on niin kuin, tulee kaudeksi ja sitten kun tulee syksy, niin lehdet tippuu ja se häviää, mutta se on tehnyt sen jonkun tarkoituksen. Jotkut on semmoinen, joka pysyy pidempään, mä en muista, onko niin kuin runko tai joku tällaisiin vertauksessa, mutta se on vaan niin kuin silti tarkoitettu, että se on vain hetken sun elämässä opettaakseen jotain. Ja sitten on ne juuret, jotka on, niin kuin sulla sä mainitsit sen yhden lapsuuden ystävän, että on erilaisia. Ja tässä tullaan siihen, että ystävyys ja ystävä, joku voi olla ystävä vähän aikaa sulle ja opettaa sulle jonkun asian, minkä sun pitää oppia, ja sitten se menee pois. Mulla on näitä ihan älyttömästi ollut. Kyllä, tosi kyllä. Tiiviitä suhteita, mutta ne on ollut vain vähän aikaa, se on tuntunut pahalta, mutta se on se luopuminen sitten tehdään, ja se on sitten sillä sitten. Joo, kyllä, juurikin näin. Ja se on just se, mitä me ollaan täällä niin kuin toisillemme niin kuin tekemässä. Ja minkä takia mä arvostan siis kaikkia ihmisiä, ketä mä näen. Ketkä tulee mua vastaan. Ketkä mä tapaan mun elämässä. Koska siis ne on siinä tietystä syystä. On se sitten, että mä näen, että joku mummo kerää roskia. Niin kuin meillä on täällä yksi vanhempi rouva, joka niin kuin kerää roskia. Niin mäkin olen hänen kanssa muutaman sanan vaihtanut ja kerran häntä halannut ja kiittänyt, että kiitos, että teet tosi mahtavaa duunia. Että nuorisossa on niin kuin roskaa ja sä niin kuin eläkepäivillä kerää toisten roskia. Tosi mahtavia juttuja. Mutta en sen paremmin häntä tunne, mutta tiedän, että mä oon esimerkiksi häneltä niin kuin, hänen käytöksestä ja siis häntä seuraamalla niin kuin, alkanut itse myös keräämään roskia. Et siis mä oon katsonut, että siis niinku hyvänä aikaa, että tuossa on joku 90-vuotias rouva kerää roskia, ja minä tällainen alle 40-vuotias vetree kaljamahainen kaveri, niin jos mä en saa roskia kerättyä, niin hyvää päivää. Ja tätä mä niinku toivon, että täällä jengi niinku tekisi siivoo ympäristöönsä. Mä en ole mikään viherpiipertäjä, mutta sen verran, että jokaisen pitää niinku siivota omat roskansa. Että me tavataan erilaisia ihmisiä ja keskustellaan tai ei keskustella, mutta jokaisella on paikkansa siinä meidän kokemuksessa. Koska ne tulee meidän elämään, niin niillä on tila siinä meidän omassa kokemuksessa. Jos niillä ei olisi paikkaa... No voidaan puhua kollektiivisesta ystävyydestä, mutta joka tapauksessa silleen, että se kaikki kollektiivisuushan voisi tarkoittaa niinkin laajasti, että se käsittää siis kaiken, mitä me ei edes nähdä. Mutta mä puhuin nyt siitä omasta kokemuspiiristä, se, että kun mä kävelen tästä nyt himaan, niin mä näen ihmisiä. Niin ne kaikki on osa mun kokemusta. Mä näen, että joku tekee jotain, joku vetää jotain turpaa, mä menen sinne väliin ja sanon, että hei, lopeta. Se on mun kokemuksessa, se on jostain syystä siinä. Mä en pelkää omaa kokemusta. Tuohon voi tulla mitä tahansa. Se kuuluu mun kokemukseen ja mä luotan omaan
kokiaani. Mä luotan siihen, että kuka se on ja mitä se tekee täällä ja miten niin kuin voimakas se on, se kokemus ja kokia. Niin tähän voi tulla mitä tahansa, niin mä menen siihen väliin, jos mä katson, että niin kuin se vaatii väliin menoa. Ja se on sitä hallintaa, mistä me puhuttiin ensimmäisessä jaksossa, ja siihen väliin menemistä. Mutta se, että jos mä saan jonkun tappelun esimerkiksi katkaistua sillä, niin se on täysin oikeutettua. Jos me puhutaan niin kuin teemalla ystävyys, niin kuuluuko, koska toihan on enemmän sitä, että sä uhraat itsesi, niin onko ystävyydessä sitä, että sä uhraat johonkin niin kuin tavallaan toisen puolesta jotain omaa sinne. Onko se semmoinen välttämätön juttu siinä? Mun mielestä tavallaan on. Eli jos on ystävä, se ehdottomasti. Eli mun mielestä jos ystävä pyytää apua, niin sä et silloin keksi mitään tekosyytä, vaan sä silloin autat. Se on just näin, ja vaikkei pyytäiskään, jos sä näet, että niin kun hän tarvii apua, tai toi tilanne tarvii niin kun ratkaisijan, niin sehän on enemmän kuin... Niin, se on ystävällinen teko, mutta se on enemmän kuin moni tämmöinen perusystävyys, se, että sä menet ja niin kuin ehkä parhaimmassa tapauksessa seivaat jonkun hengen, jos puhutaan jostain tällaisesta taistelutilanteesta. Sä menet siihen ja siis monesti ei siihen tarvii puuttua niin kuin fyysisesti. Sä menet sinne tarpeeksi kovalla asenteella ja sanot, että nyt loppu. Niin tollaiset junnut, niin nehän lähtee karkuun. Ne lähtee ihan eri suuntiin. Se on sen jälkeen ihan sama, mitä ne tekee sitten, kun mä en enää näe sitä. Mutta se, että se on kerran pysäytetty, se kuuluu mun kokemuspiiriin. Eli tämä on nyt se, mä hallitsen omaa kokemusaluettani. Se, mikä tähän tulee, niin mä pidän siitä kiinni hallinnon. Se on fakta. Mä en anna sitä mun aluetta. Tämä on mun kokemus. Ja mä oon valmis keskustelemaan ja neuvottelemaan jutuista, mutta mä pidän pääni. Se on sitä omassa voimassa elämistä. Se, mitä mä näen, mitä mä kuulen ja se, mitä joku tulee kertoa, että jossain naapurissa teki niin ja näin. Fine. Se ei kuulunut mun kokemuspiiriin, se kuulu sun kokemuspiiriin, jos sä oot sen nähnyt. Miksi et sä tehnyt asialle mitään? Mä yritän palauttaa tätä koko ajan, kun se on niin kuin, se puhuu niin paljon niin kuin tuosta omasta ystävyydestä itsesi kanssa. Mulla on vähän vaikea niin kuin aihepiiri, kun mä yritän palauttaa niin kuin siihen tavalla, että miten se niin kuin, niiden ihan sun elämän ystävien kanssa, niin mun mielestä tohon niin kuin kuuluu se, että toihan niin kuin taas yksi osa sitä, minkä takia sä voit vaikka pitää perhettä pystyssä, se, että sen perheen pitää voida luottaa siihen sun puolustamiseen, joka on siis sen ystävyyden taas niin kuin ihan perusjuttu. Ja samoin sen parhaat ystävät, niiden on pakko pystyä luottamaan siihen, että jos tarve vaatii, niin sä oot siellä. Mä oon sen säälikseni huomannut, että se ei siltikään aina näin ole. Että siellä on aina jotain syitä, minkä takia joku ei ole läsnä silloin, kun sä sitä oot tarvinnut. Kyllä. Ja vaikka sä oot yrittänyt tehdä sen selväksi. Ja se on, sit siitä on keskusteltu, koska mä en ole sitä niin kuin itse pystynyt niin kuin käsittelemään, minkä takia sä olit hiljaa silloin, kun oli tänne, että mä niin kuin haastan heti välittömästi ja sitten kuuntelen sen syyn ja hyväksytään. Mutta jos se jättää niin ison särön siihen luottamukseen, johon se ystävyys tulisi mun maailmassa perustua, niin se voi olla, että se ihminen ei ole enää ystävä. Joo, ja sitten monesti niin kun just nämä päihteet tuleekin tässä ongelmaksi. Eli jos sä oot semmoisessa kondiksessa, että sä et pysty niin kun puuttumaan tilanteisiin, sanotaan, että sä oot niin päihtynyt, että sä et pysty reagoimaan, kun jotain sun muksua vedetään dunkkuun. Niin et sä silloin ole. Sä et silloin ole enää siis sillä levelillä, että niin kun, sä et ole läsnä siinä tilanteessa. Et sä pysty puolustamaan sun perhettä. Eli ystävyys on läsnäoloa tavallaan. Ystävyys on ehdottomasti sitä, että sä olet läsnä ja sä olet valmiustilassa ja sä olet valmis nousemaan. Hyvä esimerkki on semmoinen, että niin kun jos jostain ihmisestä, sun läheisestä puhutaan paskaa, ja sä olet sit niin kun vaikka jurrissa valmis niin kun nousemaan kovaäänisesti niin kun niitä kiusaajia vastaan, ja tulla puolustamaan sitä sun läheistä, tai perheenjäsentä, tai ketä vaan. Mutta selvinpäin sä et enää pystykään siihen. Niin et sä silloin pitää kuulostella, että hei, mistä nyt on kysymys? Joo, toi hyvä esimerkki. Kyllä, ja tätä näkee tosi paljon. Kyllä, sen takia. Mm.
Ja... Oota, tää vilkuttaa punaista, mä katson. Mulla on 14% akkuu, vielä pystyy vähän aikaa vetämään. Vedetään 5 minuuttia. Niin, vedetään 5 minuuttia, joo. Niin, mutta tämä on niinku tää yksi iso ongelma tässä yhteiskunnassa, että et niinku ollaan niin äijiä, ollaan olevinaan vittu vaikka mitä, ja sitten tietysti juurissa tehdään mitä tehdään. Mutta moni on sitten kuitenkin selvinpäin sillä, että ne vetäytyy jonnekin piiloon, kaapin komeroihin. Kyllä. Niin ei semmoinen henkilö ole mikään omassa voimassa seisoja tai puolustava kaveria kohtaan tai perhettä. Ne on paskahousuja. Samaa mieltä. Samaa mieltä. Ja sä, koska selvinpäin sä et voi piiloutua minkään taakse. Ei voi. Silloin sä oot paljana. Kyllä. Se on yksi mittari kyllä yleisesti ottaen se. Se on se mittari. Vettä vaan. Vettä vaan. Ja totta, sen takia myös osittain, mua ei esimerkiksi ole huvittanut aikoihin mennä mihinkään baareihin tai mihinkään sellaisiin, että jos mä oon vaikka ottanut, niin mä oon ottanut yleensä himassa. Koska sama se, juttu. Niin, se hima on niin kuin turvallinen ympäristö sitten kaikille muille, varsinkin jos ei itse ole mikään väkivaltainen, niin kuin mä en oikeasti ole väkivaltainen. Niin kuin. Mutta semmoiselle, joka on niin kuin pahasti tai on niin kuin väkivaltainen, niin se perhehän ei ole kovin... Niin se ei ole perheelle kovin hyvä, että semmoinen ryppää kotona, parempi lähteä muualle, mutta mulla on sitä ongelmaa, että se on niin ne omat sisäiset jutut käydään läpi, ja kaikki on silloin turvassa, se sun lähipiiri on silloin turvassa. Mut jos joo, menet, siis se pitää... Jos et sä ole kotona, niin sun lähipiiri ei ole sun suojeluksessa. Se ei ole sun suojeluksessa, ja etenkin siellä vieraassa maassa, missä sä olet, niin... Tietysti koko ajan tutustut enemmän ja näyttää siltä, että siellä on aika turvallinen meininki mun mielestä. Mutta siitä huolimatta niin, perheen kanssa pitää olla. Ja tietysti lapset ja muu perhe pitää olla itsessäänkin sellainen, että ne osaa puolustaa itseänsä. Mun mielestä se on niin kuin tosi tärkeä opettaa lapsille, että niin kuin, helvetti, mitä ikinä tulee, niin puolusta itseäsi. Älä ikinä niin kuin alistu siihen, että sua vedetään dunkkuu koulussa tai muuta, vaan niin kuin helvetti. Jos niin kuin ei voimat riitä tai muuta, niin sitten niin kuin otetaan tämä asia keskusteluun ja niin poispäin. Et koskaan ei pidä niin kuin jäädä kaappiin, piiloon ja murehtia niitä asioita yksin, koska se on tosi turmiollinen tie. Et ratkaisut löytyy aina. Aina on joku ovi, mistä mennään. Joo, kyllä. Ihan tismalleen tuosta samaa mieltä. No, onko se sitten siinä? Oota, mä katson. Mulla on 13% vielä, että kyllä tässä voi vetää, mutta jos niin kuin näyttää siltä, että tota... Tää on aika intensiivinen setti ollut kai, että kyllä me täällä on. Voidaan me ottaa joku toinen päivä vielä, ja musta olisi myös kiva sen Artisokan kanssa heittää jossain kohtaa jotain läpyskää. Ja... Bossin kanssa ja mitä nyt tässä saadaan, minkälaisia. Yritetään nivoa semmoista, että saa semmoista juttua. Tässähän puhutaan ihan niin kuin semmoisia asioita, mitä miehet puhuu ihan keskenään, ja sehän on tässä niin kuin ehkä tämä juttu, mitä joo, ja siis, ehkä rohkaistaan omalla tavallamme. Kyllä, ja nämä on niin kuin sellaisia juttuja, että näistä pitää pystyä niin kuin keskustelemaan selvinpäin. Molemmat ollaan tällä hetkellä käsittääkseni selvinpäin, ja tietysti elämänhumala on elämänhumala. Nämä on myös sellaisia asioita, mitä on tosi kiva jutella nuotion ääressä. Kasvokkain, siihen tulee ihan erilainen klangi, kun meillä on tuli ja niin kuin pari hyvää tyyppiä siinä. Sitten voi olla vaikka muutama pissekin, jos haluaa. Mutta siis silleen, että yhdessä keskustellen nuotion ääressä, siihen tulee kaikki se tuoksu, lämpötilat, kaikki tulee niin kuin eri tavalla. On se niin